times of measurement is necessary. Imagine if nothing was ever measured. There would be crooked buildings, any old-shaped cars. It would be like living in a crooked out of control world. Eli mun mielestä tämä toimii myös tähän meidän niin kuin digitaalisen maailmaan. Eli jos me ei niin kuin mitata mitään etukäteen, että minkä mittaisia ne kaikki kattopalat pitää olla tai minkä mittaisia seinät pitää olla, niin sit lopputuloksestakin tulee vähän vinksallaan oleva. Eli tehdään ne mittaukset niin hyvin kuin me pystytään etukäteen ja sitten lopussa vielä mitata, että onko se seinä suora. Ja jos se ei ole suora, niin mitä toimenpiteitä me joudutaan tekemään. Ja miksi mä puhun tästä on se, että minkä takia tämä on tosi tärkeä aihe, on just se, että kaiken pitäisi mun mielestä perustua tähän. Kaiken luovan tekemisen pitäisi perustua tähän. Eli aina pitää pystyä vaatimaan jotain niin kuin selityksiä sille, että minkä takia jotain toimintatapoja muutetaan. Eli myös sosiaalisessa mediassa meidän pitää pystyä, että jos joku tulee sanoa, että tämä on niin kuin huonoa tämä meidän sisältö tai tämä ei toimi tämä niin kuin tapa, millä me toimitaan, niin pitää olla aina joku selitys. Pitää osoittaa se siitä datasta, että no katso nyt tätä dataa, että tämä näyttää siltä, että me ei päästä niihin meidän tavoitteisiin, jos me jatketaan tällä tavalla. Että nyt me tarvitaan tehdä joku muutos. Tai sitten jos joku tulee sanomaan, että hei, että toi sisältö on perseestä, että se ei ole hyvää, niin voidaan näyttää, että no itse asiassa tänäänkin 1000 ihmistä osallistui keskusteluun ja tuli luonnollista interaktiota.